Tervetuloa kanavalle. Ollaan tässä keskustelemassa tietyllä tavalla tärkeästä asiasta, sillä tässä oli hetki aika sitten, niin Emil Ruusuvuorella tennisottelu Andrei Rublevia vastaan, ja siihen liittyvistä asioista on keskustelemassa Petteri Kallonen täällä. Tervetuloa, Petteri. Are you listening? Damn. No morjesta, morjesta. No niin, oli tämmöinen videoidea sinulta. Joo, kyllä. Itse asiassa mä en ollut ihan varma siitä. Mä näin sen ottelun, kun mulla on toi katsomo tilattu ainakin hetkeksi aikaa, niin näin sen ottelun kokonaisena. Ottelun lopussa mä voin panna tähän semmoisen pienen videopätkän siitä, niin kovasti halailivat toisiaan ja mä ajattelin, että oho, mikäs tää homma on. So six four. Sitten kun tuli vielä jatko siihen, niin se oli vielä ihmeellisempää, ne kehut ja muut semmoiset. Oletko sä seurannut yhtään tennistä ja näitä Emil Ruusuvuoren juttuja? Olisi ehkä voinut enemmänkin, mutta en kerro ihmeessä, mistä tässä nyt on kyse. Okei, kato, siinä oli semmoinen systeemi, sitten lopussa palkintoja jaossa, koska Emilihan oli kakkonen siinä turnauksessa, ATP 250-turnaus tuolla Hongkongissa, ja Emilihan voitti siellä yhden venäläisen, eli Katsanov, joka oli sijoitettu kakkoseksi, ja Rublev oli sijoitettu ykköseksi. Hän on siis maailmanlista viitonen venäläinen, ja hän vastustaa sotaa. Mä voin siitäkin panna tähän semmoisen kuvan ja linkin siitä, eli kun hän on voittanut jotain turnauksia, niin hän on kirjoittanut, siihen on semmoinen plakaatti, tussilla kirjoitetaan siihen kameran eteen, että niin ei sotaa, no war, ja tällä tavalla, että rauha on ainoa järkevä asia. Hän vastustaa suoraan Putinin sotaa, ja se oli se mulle se tärkeä juttu. Niin sitten, niin mun piti sanoa siitä, että palkintoja, kun ne ensiksi halas, sitten ne otti semmoisen karhusyleilyn oikein tuossa, kun yleensä kätellään, niin nämä otti semmoisen karhusyleilyn ja siellä vähän irvailtiin tai sillä vitsikkäästi sanottiin, että he onkin hauska pari, että ei ole tiedetty aikaisemmin, että on tämmöinen pariskunta olemassa. Niin kun ne oli halannut siinä, ne meni halaillen tuomareille asti kättelemästä, ja sitten kun tuli palkintojen jako, niin kohteliaasti Emil Ruusuvuori kehu Rublevia. Sitten kun tuli Rublevin vuoro, kun hän kiitteli siinä päätöspuheessaan, niin kiitteli kaikkia, niin sitten hän sanoi, että minä en olisi tässä ilman Emil Ruusuvuorta, siis kaiken kaikkiaan. Joo. Että aina arvata miksi, mutta kerron kuitenkin. Eli siis ne oli nuorempana harjoitellut jossain kentällä, ja Rubleville oli tulossa joku tärkeä ottelu, ja Emil sparras sitä sitten siellä. Ne teki harjoittelujuttuja ja sanoi, että tämä oli Emilin ansiota, että hän on nyt tässä maailmanlista viitosena, ja kehu oikein viimeisen päälle. Ja sielläkin ne sitten, kun niillä oli palkinnot kourassa, niin sielläkin ne halas vielä. Yleensä siinä seistään vaan vierekkäin, näytetään niitä pokaaleita ja hurrataan ja heilutellaan. Minusta harvinaisen kova viesti Putinille. Nyt hän ei kirjoittanut mitään mihinkään, mä nähnyt, mutta se, että hän on kaksi kertaa kirjoittanut ei sotaa, ja sitä hän ei venäläinen saa tehdä. Niin, ei, ja kyllä mä haluan jotenkin uskoa, että ei tämä ole ainoa venäläinen, ketä näin ajattelee. Ei ole, ei, ja siellä on harvat oikeasti tukee kunnolla Putinia, mutta sitten Siinä on vähän se juttu, että jos sä tuet sitä julkisesti, sitä hommaa, tai teet, niin ei sulla ole siihen sun kotimaahas välttämättä mitään asiaa enää, ja sitten sulla on kuitenkin sun perhe siellä. Niin on se sinänsä kaksikinkkinen juttu, että sä voit ajatella tuommoista asiaa, mutta anna olla, jos sä sanot sen julkisesti, niin ethän sä voi
kotiin enää mennä. Ei voi, ei. Tarkoitit, niin, tukemisen tarkoitit sitä, että tuet sitä sodan vastustamista. Joo, Niin, totta. sodan vastustamista Kyllä, nimenomaan. Niin, joo. niin. Mutta sitten siellä on semmoinen systeemi, että ehkä 30-50% on sitä mieltä, että koko tämä homma johtuu siitä, että NATO on uhka Venäjälle. Ja Putin on saanut tämän niin kuin työnnettyä kaikille näille tai suurelle osalle venäläisistä. On ne viisaimmat venäläiset tietää sen, että se on Putinin juoni vaan ja Putin vie kaikki heidän rahansa, mikä on totta. Se vie, se on sotatalouteen riittynyt, tai siis koko, siirtynyt sotatalouteen kokonaan koko Venäjä, ja sen näkee näistä viimeisistä uutisistakin, niin lentokoneet ei enää pysy ilmassa tai ei pysty lähtemään ilmaan, tai sitten tulevat ja tekevät pakkolaskuja, ja kohta rytisee lentokoneen rintamalla muutenkin kuin se, että tippuu lentokoneita alas ja muuta tämmöistä, mutta se on sitten toinen juttu kokonaan tämä. Niin, mutta se on ihan hyvä, että joku uskaltaa monien katsojien edessä ja niin kuin kameroiden edessä niin sanoa se oman mielipiteensä. Kyllä, kyllä, joo, kyllä. Vaikka tuolla ei pikkusen rajoitetummin, mutta esimerkiksi sitten tämä jääkiekkoilija, tämä yksi mikä entinen tähti NHL:ssä, jota mä olen inhannut alusta lähti, hän on Putinin suojeluksessa ja Putinia puolustava tyyppi, ja sen takia mun mielestä sillä ei ole minkään valtakunnan arvoa jääkiekossa, ja onneksi se on painunut täysin unholaan, se on surkea ollut tänä vuonna. Mikä Niin, sen nimi nyt on? puhutaanko me Ovechkinista? Kyllä, kyllä juuri hänestä. Joo, mitä tulee, sen verran sanon, että ollut todella surkea kausi hänellä ja koko heidän joukkueellaan, mutta hänellä on ollut tosi kuiva kausi, sanotaanko näin. Kyllä, ja koska hän tunnustaa, ja hän ei tarvitse pelätä mitään, mutta silti hän niin kuin kehuu Putinia ja sotaa, ja se on mun mielestä niin väärin, kun se toivottavasti hänelle buuataan pikkuhiljaa USA:ssakin, toivottavasti Suomessa myöskin. Mä en voi käsittää tämmöisiä törppöjä venäläisiä. Se ei ole hänellä kiinni mistään niin kuin sitä, että perhettä uhattaisi tai muuta tällaista, vaan se on ihan sitä, että hän on tyhmä. Se on Tyhmä. jännä, ettei niin kuin ole buuattu jo. Niinpä, niinpä. Ja saat puuata. USA:ssa se on vähän liian kaukana tämä systeemi, ja siellä on muutenkin merkillinen tämä rakenne, että otetaan jossain vaiheessa, kunhan päästään pitemmälle, niin näitä Trump-juttuja ja Biden-juttuja sitten käsittelyyn myöskin. Mutta Joo, että on nämä, tämmöistä. on nämä merkillisiä juttuja kaiken kaikkiaan. On ne. Hekin loppupeleissä USA elää ehkä vähän omassa kuplassaan. Ei ne nyt ihan Kyllä. Kaikkea tiedä, mitä täällä Euroopassa tapahtuu. Juuri näin, juuri näin. Sehän se, siinä on paha systeemi. Ne tietää enemmän kuin venäläiset tietää, kun venäläiset elää vielä suuremmassa kuplassa, mutta sentään siellä saa lukea kaikenlaista ja siellä saa mennä nettiin, mutta Venäjällä ei saa tai ei pääse, jollei sulla ole kiertoteitä siihen. Tämä oli muuten tämä Rubleviin palatakseni vielä, niin toi Ilta-Sanomat kirjoitti siellä, että siellä on Rublev, kirjoitetaan ilmeisesti myöskin sillä, mikä se kirjoittakaa, Rubljov, ja se Rubljov on joku venäläinen kuuluisa ikonimaalari, taidemaalari, ja mä en tiedä, kirjoitetaanko joskus Rublevit tuolla tavalla, mutta siellä otsikkonahan on siinä, että Emil Ruusuvuori, veljesromanssi venäläisen kanssa ja kaveras itänaapurin supertähden kanssa, mutta oikeasti ne on todella hyviä kavereita, siltä vaikuttaa, ja kyllä Emilkin kehuu sitä kovasti ja noin poispäin. Tuli muuten mieleen tästä näin, eletään tammikuuta, niin eikö siitä tule kohta vuosipäivä täyteen, kun aloitettiin sun kanavalla nämä sun podcastit? Niin, vuosipäivä, tai siis jo, oliko 2 vuotta vai 3 vuotta täyteen? Kyllä, se oli koronavuosi kuitenkin silloin, kun me Joo, ruvettiin tekemään. Se kyllä. oli korona ensimmäistä kertaa, se Juuri on näin. 2020. Joo, ja nyt niin merkillistä se, kun se onkin, niin YouTube ruokkii itse itteensä. Jos mä pistän jonkun jutun ja siellä on 30 katsojaa, niin impressioissa, eli näissä, missä on näitä näkymiä, mitä siis
toi YouTube suoltaa, eli sanoo, että katoppa tätä, niin melkein joka kerran ylittyy 1 000, jopa 5 000, jopa 20 000, jopa 50 000 impressiota. Se on ihan käsittämätöntä, ja sitä kautta niin mä saan uusia tilaajia, niin parhaimmillaan 10 kappaleen päivävauhtia. Nyt vähän hiljempaa on ollut, mutta kuitenkin niin jotain kohta tulee 1 400 tilaajaa täyteen piakkoin. Mä oon tehnyt semmoisen pienen päätöksen, että mä en panosta enää YouTubeen, ellei tule jotain hyvää videoideaa, jotain semmoista erilaista tapahtumaa, mutta mä säilytän totta kai mun YouTubeni, koska siellä on ne kaikki, missä mä oon tänä päivänä ja mistä mä koen, että tästä päästään vielä jossain vaiheessa ylöspäin, niin sit mä muistan aina, että ne on sieltä lähtöisin ne kaikki hommat, että miten on päässyt näyttelijähommiin ja mitä tästä vielä eteenpäin tulee mahdollisuuksia, niin ne on kaikki sen takia, kun mä aloitin ne jutut sieltä, niin vaikka mua mä en ole aktiivinen enää, niin ne on silti siellä ja se on kuitenkin tärkeä mulle. Kyllä, kyllä. Juu, ymmärrän tämän täysin ja siitä lähtien, muistatko muutamia ehkä vuosi sitten, ehkä 2 vuotta sitten, vuosi sitten varmaan sanoin jo sulle sitten, että näyttelijä Petteri Kallonen. Taisi olla aikaisemminkin, kun sä olit niissä Joo, mä naureskelin aina vähän silloin. Että... Joo, mutta nyt sä tiedätkö, mikä siinä on hauska, että en tiedä, mutta jotkut voi ehkä... No nyt me kerrotaan vähän aiheesta kuin tästä, mutta mä sanon nopeasti tälle, että täälläkin jotkut on tullut sanoa, että se on kiva, että sä oot löytänyt itsellesi uuden harrastuksen. Ei kun harrastuksen. Mulla ei ole harrastuksesta ikinä maksettu. Aivan, aivan. Niin se on vähän semmoinen vielä niin kuin, että... Kyllä. Ai kyllä, eikä se pelkkä maksu tämän eteen, että tekee työtä kuitenkin. Niin joo, ja se vuosi sitten sä rupesit ainakin parissa videossa niin naureskelemaan sitä, että niin näyttelijä, näyttelijä. Niin, ja mut se on se, että suomalainen mies on vähän semmoinen, niin kuin, että ei se osaa itseä kehuja, on sellainen, niin kuin, että en mä nyt tiedä, en mä, oliko toi nyt viimeinen, mutta sitten kun tässä on itsekin huomannut, että on ollut kaiken näköistä, mihin on päässyt ja tulee olemaan seuraavat 8 kuukautta näyttelyn parissa, niin ei sitä voi enää sivuuttaa itsekin. Joo, ja se varsinkin se, kun sä aloitit harjoittelemaan sieltä Matilde Dahlin kesäteatteriin, meillä tulee siitä sitten oma juttu vielä erikseen ensi kesästä, mutta se oli ihan hieno systeemi ja siitä se lähti niin kuin rajummin liikkeelle, mutta olihan siellä paljon, olihan sulla opiskeluita ne teatterijutuista ja kaikkea tällaista. Joo. Ja kun asiasta mentiin kolmanteen, niin mä kysyin, että jossain vaiheessa, että haluaako joku tietää, mikä tämä härveli on. Mä saatan tehdä tästä oman erillisen videon vielä. Joo, kyllä se on taskulamppu ja vielä kirkas semmoinen, että uskaltaako tätä panna päällekään. Paljastiks mä nyt tämän omaa? Kyllä, paljastu. Ei se ollut paljastu. Ei mä ostin, nyt ei ole tarjouksessa enää. Tämä on yksi parhaista hintalaatusuhteellisesti olevista otsalampuista. Mulla on semmoinen tosi vanha itselleni ja nyt mä ostin tuolla Tokmanilta tämmöisen, mutta mä voin tehdä tosta ihan oman erillisen videon. Tämä on Vaeltaja-niminen. Taskulamppu menee jopa 900 lumeniin asti valovoimaltaan. Mutta hei, kiitoksia kaikille tähän asti katsoneille. Ja hei, pistäkääs kommenttia, mitä te olette venäläisten urheilijoiden osallistumisesta mieltä siitä, että osallistuuko joku Pariisin olympialaisiin tai nyrkkeilyyn tai niin kuin tenniksessä nyt on monta, Medvedev on siellä ja Katsanov ja monia muitakin, niin mitä te olette mieltä ja katsotteko yleensä tennistä ja onko teidän mielestä ihan sama juttu, että osallistuuko vaiko eikö? Niin ja sitten semmoinen voi niinku laittaa jokainen oma henkilökohtainen mielipide, toi Ovechkin hyvä esimerkki siitä, kyllä, aivan. Että kyllä. Luokitteletteko te niinku katsojat niinku tällaisen kaverin, pystyttekö sanomaan äänen, että hän on todella hyvä urheilija, vaikka hän niin kuin tukee Venäjän sotaa ja Putinia, että onko se pois siitä, että niin kuin, laskeeko se niin paljon sitä niin kuin, arvostusta siihen ihmiseen, että sä et
pidä sitä, niin kuin minä näen, niin kommentoikaa ihmiset tommoisia juttuja kanssa alas, se on ihan Kyllä, mielenkiintoista. kyllä. Juu. Ja niin kuin tiedätte, niin mun silmissä arvostus on nolla. Se on ihan sama, montako miljoonaa se saa vuodessa tai montako 10 miljoonaa saa vuodessa. Mä epäilen ja mä ennustan tällä hetkellä A, se Putinin kannattaminen ja B, se hänen surkeutensa ja C, hänen ikänsä. Tästä tulee se yhdistelmä, hän ei enää ensi vuonna saa rahoja. Ja hän menee nollille. On hänellä ihan riittävästi rahaa, hän voi siirtyä Ei eläkkeelle. hän nälkään kuole. Ei kyllä ole nälkään, kyllä. Mutta hei, Tällaista. kiitoksia tällaista tällä kertaa ja palataan uusien aiheiden pariin jossain vaiheessa. Ja pistäkää hän kanavaa tilaukseen. Käykää kurkkaamassa ihmeesti Petterin kanavaakin, niin Joo, vaikkei siellä on siellä. niitä vanhoja videoita kuule Siellä vuosien on, takaa. Mä muistan kyllä. vähän vielä yhden lisän, että silloin kun se oli se mun kiireisin podcast-vuosi, mitä mä tein salkkareitten, niin siinä oli vuodessa aivan järkyttävän monta jaksoa tuli haastateltu ihmisiä. Niin Kyllä. siellä on, kun jos joskus on tylsää, lupaan, että teillä Niinpä. menee varmaan monta päivää, jos olette katsoa kaikki mun videot Joo, sinne. juuri näin. Joo, kyllä. Ja sitten siellä on niitä myöskin, kun sä oot vieraillut siellä paikan päällä ihan Joo. erikseen vielä niin kuin haastattelu, ihan mikrofonin työntänyt Joo. kouraan tai tuossa on ollut Kyllä. kännykkä tai jotakin, niin hyvä, Kyllä. hyvä. Joo, käykää. Katsotaan ja palataan. Kiitoksia kaikille ja moi. Morjesta.